Moi. Eilen torstaina tuli uusin Yleisradion puoluekalluppi. Demareille kylmää kyytiä, mutta ehkä kaikkein hankalin tulos oli kuitenkin Kepulle, sillä sen kannatus alkoi tässä kallupissa taas 11. Tässä mulla on Suomenmaan juttu viime sunnuntailta, jossa kerrotaan keskustan Pohjois-Karjalan piirin piirikokouksesta. Ja kuten tässä otsikossa näette, niin siellä keskustan johtoon kuuluvat varapuheenjohtaja Pakarinen ja kansanedustaja Huttunen oli perustellut Kepun olemista mukana Marinin vasemmistohallituksessa sillä, että he ovat mukana, jotta pahin ei tapahdu, eli jotta hallituksen politiikka ei olisi vielä huonompaa ja hankalampaa myös Kepun kannattajien kannalta. No tietysti on niin, että jos siellä olisi pelkät vasemmistopuolueet, eli demarit, vasemmistoliitto ja vihreät, RKP:tä ei nyt lasketa, niin totta kai se politiikka olisi vieläkin vasemmistolaisempaa. Mutta oleellinen kysymys on se, että ellei Kepu olisi mukana Marinin hallituksessa, niin ei olisi koko vasemmistohallitusta, ei olisi tätä Marinin punavihreätä hallitusta. Ja tämä on asia, joka Kepun kenttää varmasti askarruttaa ja ihan oikein. Kalluppi oli kokoomukselle hyvä, mutta meidän ei pidä liikaa innostua vaaleihin, sekä aluevaaleihin että ennen kaikkea eduskuntavaaleihin on vielä aikaa. Miksi kokoomuksen kannatus on vahvaa? Kyllä mä itse ajattelen, että kokoomuksen äänestäjät ymmärtää, ettei meillä ole mitään taikatemppuja, mitään taikakeinoja valtion velkaantumisen lopettamiseksi ja julkisen talouden tasapainottamiseksi. Mutta me ollaan kuitenkin se vaihtoehto nykyiselle hallituksen talouspolitiikalle. Politiikalle, jossa ei huolta huomisesta, eli lisää rahaa riittää aivan kaikkeen hyvään. Se otetaan velkana ja tarvittaessa myös veroja kiristämällä. Vaikkei meillä ole mitään taikatemppuja talouden korjaamiseksi, niin me ollaan kuitenkin valmiita laittamaan asioita tärkeysjärjestykseen ja laittamaan lisää resursseja sinne, missä todella tarvitaan, tutkimukseen, poliisille ja niin edelleen, mutta säästämään jostain. No mistä? Tämähän on se vaikea kysymys. BenTV:ssä 27. elokuuta mä sanoin, että hallitus, siis edellinen hallitus, Sipilän hallitus, jossa me oltiin mukana, siirsi opiskelijat opintotuen asumislisän piiristä yleisen asumistuen piiriin. Ja sanoin silloin, että tämä maksoi noin 40 miljoonaa euroa per vuosi. No, tämä maksoi noin 40 miljoonaa euroa vuodessa. Se oli väärä luku. Se luku oli otettu hallituksen esityksen perusteluista, mutta nyt kun on nähty, miten kävi, ja olen asiaa vähän tarkemmin perehtynyt, niin se maksoi ja maksaa joka vuosi vanhaa järjestelmää verrattuna yli 200 miljoonaa euroa. Onko tämä järkevää veronmaksajan rahojen käyttöä? Onko tämä semmoinen tärkeä prioriteetti, että maksetaan 200 miljoonaa euroa enemmän kuin aikaisemmin siitä, että opiskelijoiden ei tarvitse asua tuolla kaupungin laidoilla tai soluissa, vaan he voivat asua vuokrayksiöissä kaupunkien keskustoissa? No minun mielestäni se ei ole. Opiskelijaliikkeen mielestä varmasti on. Eli sanon suoraan, palautetaan ne opiskelijat sinne vanhan järjestelmän piiriin. Säästetään 200 miljoonaa euroa vuodessa ja käytetään ne rahat johonkin järkevämpään. Tämä 200 miljoonaa on aika iso raha. Sitä voi verrata 30 miljoonaa, josta puhuttiin poliisien kohdalla, tai 18 miljoonaa, josta puhuttiin Veikkauksen edunsaajien kohdalla kulttuurin osalta. Eli myönnetään, että me itse teimme virheen viime vaalikaudella, palautetaan opiskelijat yleisen asumistuen piiristä opiskelijoiden opintotuen asumislisän piiriin ja pienennetään valtion menoja 200 miljoonalla eurolla vuodessa. Lopuksi kansainväliseen politiikkaan. Viikolla moitin Yleisradiota siitä, että TV-uutisiin haastateltiin Markku Kangaspuroa, joka sanoi Vladimir Putinin olevan huolissaan kansainvälisen tilanteen kiristymisestä. Olikohan tämä vitsi? Sillä kukapa kansainvälistä tilannetta olisi viime vuosina enemmän kiristänyt kuin juuri Venäjän presidentti Vladimir Putin. Sain tästä aika paljon kritiikkiä. Ja jotta tämä mun pointtini paremmin ymmärrettäisiin,
niin kysympä, että kuka hyväksyisi sen, että sanoisimme, että Valko-Venäjän presidentti Lukašenko on huolissaan siitä, että Lähi-idästä tulee turvapaikanhakijoita, jotka Valko-Venäjän kautta pyrkivät Euroopan unionin alueelle. Moi.